Seuraavaksi otetaan puhelimen päähän Lukas Turniolo. Hän on italialaissyntynyt artisti, joka asuu nykyisin Nokialla ja on keikkaillut tosi ahkerasti trupaduurina Suomessa jo ainakin 10 vuotta. Muista itse, kun olen nähnyt Lukan ensimmäisen kerran 2005 vuonna keikalla, pikkusella pubikeikalla Huittisissa, ja silloin tutustuttiin jonkin verran siinä. Sitten myöhemmin tämän Lukan ura on lähtenyt nousukiitoon tuon Voice of Finlandin myötä. Hän tuli siitä tunnetuksi suurellekin yleisölle vuonna 2013 ja nyt hän saapuu sitten Mänttään lauantaina. Ja uusi levy on ulkona, The Dawn-niminen soloalbumi julkaistiin tässä keväällä. Ja nyt sitten siltä levyltä kuunnellaan tähän alkuun yksi biisi, All My Love. Ja siinä aikana mä sitten soitan Lukalle ja kysellään vähän kuulumisia. Sinne meni All My Love, Lukas Turniolo, ja terve Lukas, oot siellä linjoilla, eikö totta?
Halo. Halo, halo, moi moi. Nyt kuuluu hyvin. Niin, mä kuulun ihan hyvin, no niin. Joo. No niin, sä oot asunut siis 11 vuotta nyt Suomessa, näinkö tää on? Niin, kyllä, joulukuussa. Joulukuun 13. päivä on 11 vuotta, niin me muutin 2004, niin kuin pitkä aika, no niin. Joo. Ootko asunut koko sen ajan Nokialla, vai? Ei, no oli, mä aloitin Turussa Lahemmalla semmoista 3 vuotta ja sitten oli mun eka bändi Turussa, meillä on vielä keikka joskus, se oli Luca Fly and the Midnight Lovers, niin kuin se oli Baba Salama kitarassa ja Markku Tuomi rummussa. Meillä on joskus keikka yhdessä kesällä, varmaan Down by the Laituri vai niin kuin Puutori Bluesissa, se on aina. Se on aina hauska mennä keikkalle Baba ja Meikän kanssa. Niin no. Joo. No mitä sä aloitit trupaduurina kuitenkin, eikö totta, että aloit kiertää sitten ja aktiivisesti myymään itseäsi Suomessa tämmöisille pupikeikoille? Niin, silloin. Niin. Mulla on melkein kaikki viikon loppuna, mulla on 1 vai 2 keikkaa trupaduuriksi ympäri Suomessa, mutta se on, mä aloitin semmoista 2006, 2007 niin kuin laivalla, Viking Line, ja sitten ympäri Suomessa enemmän. Niin kuin se oli, mä aloitin trubaduuriksi, tarkoitin minä yksi laulu ja kitara Suomessa, koska kun mä olin Italiassa, mulla jo oli yhtä keikka trubaduuriksi, koska se on erilainen kulttuuri, se ei toimi Italiassa. Se on melkein kaikki duo vai 3 jätkä lavalla, mutta ei yksi baarilla vai pubissa. Just. No mutta Suomessa on ollut aika innostunut sitten kuitenkin tämä vastaanotto. Mistä sä uskot, että se johtuu? Anteeksi, en kuule, mitä niin, että sanoin. Niin, että Suomessa on ollut kuitenkin sitten innostunut vastaanotto näillä pupikeikoilla. Muistan itse, kun mä oon nähnyt sut silloin jo vuonna 2005 pupikeikalla, niin se oli suhteellisen täynnä ja siellä oli hirveä meininki. Niin, mutta se on hyvä. Se on hyvä homma, että se on joku suomalainen kulttuuri on semmoista joku live-muusa-kulttuuri, että se on aina, kun on joku juhla, joku häät, joku kaikki, semmoinen on aina joku, että soita live-muusa, mutta se on hyvä, niin kuin, mutta me soitan melkein joskus pitkä aika trubaduuriksi, me soitin joskus ihan paljon biisiä, erilainen musiikki, semmoista rockista, joskus suomeksi, mutta joskus semmoista suomalainen iskelmä, mutta italialainen originaalinen biisi, sama kuin niin kuin olen suomalainen, niin. Joskus aikuinen nainen, mutta kun on viitsi joku semmoinen, totta kai. Joo. No, mites alkuun tosiaan soitit enemmän varmaan cover-biisejä, mutta nythän sulla on omiakin biisejä ja uusi levy tuli viime keväänä ulos, niin miten tämä sun ohjelmisto nykyään sitten koostuu, että et soitatko enimmäkseen omia biisejä vai yhä näitä cover-biisejä keikoilla? No, melkein kaikki keikkalla me soita cover-biisi, koska on semmoinen joku vihde keikka, että ei kuka maksa lipput tulee keikkalle, mutta kaikki tulee baarille ja ottaa olutta ja pitää hauskaa ja kuuntelee musiikki, koska haluaa varmaan tanssia ja kuuntelee joku musiikki, että se tunnen. Mutta joskus kun joku kysyy oma biisi, mä soitan mielelläni oma biisi. Niin. Totta kai. Niin. Mites tää sun uusi levy, niin minkälainen prosessi se oli? Kuinka kauan teit sitä ja missä se on äänitetty? Niin, se oli, mä julkaisin maaliskuussa tämä vuonna niin kuin 2015, mutta mulla oli tämmönen projekti pitkästä aikaa, koska se tuli eka biisi, Raida 1, The Bubble Song,
on kirjoitunut 2005, semmoinen 10 vuotta sitten. Mutta me odotin ihan pitkä aika ennen julkaisin tämän biisin, koska se oli joku vaikea, joku erilainen biisi. Mutta sitten me teki tämän vuonna, me sanoin jo, okei, kyllä, vetä vaan, ja mä vetin. Niin. Joo. No, tuon levyn nimi on The Dawn. Mistä sitä niin löytyy? Missä se on? Siis se on Spotifyssa ainakin varmaan, ja mistä sitä voi ostaa? Se voi ostaa netistä, semmoinen Spotifysta, iTunes, Amazon, se on siellä myynnissä, netissä. Ei ole semmoinen fyysinen levy, koska en mieti vielä tästä, mutta se oli semmoinen joku projekti, että se on joku erikoinen projekti, koska me tarvitsin tekee oma levy, että me laulaa ja kirjoittaa biisi ja soittaa ja järjestää kaiken ja julkaisin kaikki itse semmoista, niin kuin kaikki. Me tekin kaikki sen. Me soitin rummut, basso, kitarra, kippari ja semmoinen. Tämä on joku erikoinen puolet levystä. Niin kuin. Joo. Minkälaisista bändeistä sä itse tykkäät? Onko Suomessa esimerkiksi jotakin sellaista bändiä nykypäivänä, mikä sulle kolahtaa? Suomessa, niin kyllä. Mulla on aina joku bändi, että soita mun kanssa, mutta tarkoittaako, mikä on mun suosikibändi? Joo, Suomessa ja ulkomailla. Ensin Suomessa. Niin, Suomessa mä tykkään ihan paljon, Von Herzen Brothers. Se on semmoista, että on Lahemmalla mun musiikki. Koska se on, mä tykkään semmoinen The Dawn-levy on joku rock prog projekti. Että ota inspiraatio niin kuin vanha prog-bändi, sama kuin Yes, Led Zeppelin, Pink Floyd, 70-luvulta. Ja Von Herzen Brothers Suomessa on joku bändi, että ota inspiraatio samasta bändistä. Niin kuin. Sitten mä tykkään ihan paljon, mutta mä tykkään paljon samassa aikassa, mä tykkään ihan paljon popeda. Ja valitettavasti en ymmärrä kaikki, että sanoa, mutta se on hauska kuuntele popeda keikkaa oikeasti. No niin. Okei. Oot käynyt siis popedan keikoilla. niin paljon aikaa. Niin, koska niin, se on ihan mahtavaa jätkät ja kavereita. Se on hyvä. Ihan hyvä meininki. No niin. No sä oot Mänttään nyt tulossa lauantaina. Onko tää ensimmäinen kerta, kun tuut tänne? Oletko käynyt aikaisemmin? Oli keikalla Mäntässä. Se oli 2011 eikä kerta. Ja sitten se oli pari vai kolme kertaa. Siellä oli joku pub, en mä muista mikä nimi se oli. Mutta se on pitkästä aikaa. Niin just. Keikkailin ympäri Suomessa melkein joka viikon lopussa, on vaikea muistaa kaikki baarin nimi semmoista. Niin kuin. Joo, totta kai. No, niin. Mihin aikaan on showtime lauantaina tiedossa? Se on kello 10 varmasti. Niin. Mä tulen sinne roudamaan ja sitten kello 10 vai 10:30 mä vetän pari setti, 45 minuuttia. Rokkiklassikoita ja jos joku tahtuu, me voi soita mielelläni oma biisi, totta kai. No niin, hyvä. No me kuunnellaan tähän nyt sun oma biisi nimeltä Dreams ihan kohta. Kerroit tuossa aikaisemmin, että tästä on video tulossa. Niin, se on toinen video levystä, Dreams. Se on eka video, virallinen video oli The Bubble Song, että tuli huhtikuussa YouTubeen, ja se oli joku ihan pimeä fiilis, mutta Dreams on ihan erilainen, koska se on paljon valot, ja se on tehty nyt Suomessa niin kuin keväällä, Tampereella keskusta, Helsingissä keskustassa, ja Turussa semmoinen,
se on joku suomalainen kevät elämä. Se on paljon väärit, paljon valot, semmoinen paljon viereä joku ja kaikki. Ja mahtava joku hyvä fiilis. Mä toivon, että kun se tulee varmaan toivottavasti seuraavana kuukautta joulukuussa, kun se tulee, mä toivon, että kaikki suomalaisia tykkäät niin kuin oma video Suomessa. No niin. Onko kevät sun lempivuoden aika Suomessa? Kevät on ihan mahtavaa, koska, niin kuin, koska aurinko paistaa uudelleen ja pitkästä ja pitkämpi kuin talvella. Talvi on pitkä, kylmä ja pimeä. Sitten kun se tulee aurinko keväällä, se tulee niin kuin ihan mahtava fiilis ja hyvä homma. No niin, totta kai. Hyvä. Hei, kiitos Lukas Turniola. Mä laitan tästä Dreamsin soimaan ja tervetuloa Mänttään viikonloppuna. Okei, hyvä. Kiitos paljon ja tervetuloa keikkalle kaikki. No hyvä. Niin, moro. Moi. Moi.